ipit. Eikä se ole niin hyvä näin tälleen, nyt kun kellokin on jo 6:25. Niin, pizzaa. Tässä pizzaa, vodkaa, nuuskaa. Sitten nukkumaan. Oi hyvä. Vitsi, kun Farm Heroes saaka peliä. Tässä joudun käyttää joskus järkeä, mitä mulla ei kyllä ole, mutta... Lähes on aina eteenpäin päästy. Oi, kun lähti toi pois. No, mitä. Toivottavasti kellekään ei tullut nälkä. Mä en syökkää, kun en mä viipaa. Nuorta lähti toi. Kyllä hyvä. Vähettä tukeskun. Mä sama. Juttu. Eli herkkusieni, siis kinkkuja, herkkusieniä ja kebabia, salamia. Päähetkessä alkaa jumia, kun joutui yhdistämään ja samaan aikaan katsomaan tätä peliä. Sunnille sammakkoja ei söi tuon raatanen sammakot. No niin. Vesipisaroita noista malikoista. Ai. No. Porkkanat. Jos ryypäämisestä tulee muuten... Sillä on juttu, että parkribeeks, niin aina mulla menee pohkeen ihan jumiin. Tosi mä nyt nuokin tuolla sohvalla. Sama koko tuon telkkariin, niin mä nukuin. On muuten hyvä silleen, syttää stressasta ruokaa käsin kanakoipiin ja kaikkiin, niin pysydään. Hiidet ja näppää on tiukkaina. No, mestto. Tuolta nyt pyörittää tuon kettunaan, kun kohta rentelee pisaroita. Boks. Ei, no otetaan tuosta pois. Enää 2 siirtoa. Mihin mun siirto oikein hävisi? Käyttää paljon, no... Perkele... Porkkanoitteen vesipisaroiden ja... Onnelikoiden siirtelyyn.
hänne on mennyt. Totta kai oli tuonne hyödyn laittaa. No näin, mitä mahdollisuuksia. Tätä puuttuu niin paljon, että on ihan saa. Vaikka menis vetää itseään jojoo. Ai, tuossa olisi ollut melkein hyvä mahdollisuus, mutta ei ihan. Ei mitään. En mä syö kerrota, mä en pala. Mulla jää sitten, no mitä lähellä ollut sen kokoinen läimäri, niin tuossa on ampalas. Vai ei nyt vielä aamua, en kun nyt on yö. 2:06. No, se on tää vähän. Nyt on aika semmonen sitä näin. Se hyvin. Hän välit täytyy. No. Okei, innostuko? No. Tippuu itses täällä. Vesistä pois. Kaikki on vesistä pois. Nyt pitää se funtsaus hetki. Tuo on aika hommaa. En mä oo seuraavassa. Ikinä. Hän tykkää pohjustuksesta. On se hyvä joo. Makna ja rusasura. Oi, no nyt tässä tulee näistä, että mitä se saa on. Lähdepäin. Ei mitään. Jarunestilla on hyvä pyyhkiä ihan mitä tahansa. Kannattaa kokeilla kaikkiin paikkoihin. No, kaikki liuhu olikin ihan jumissa ja mä nyt pitää nämä palas pitää ottaa pois, pitää toi. Ja tällainen kyberruvi pois, että sehän oli rönttyy alaspäin. Tuossa aina sitten palaset helvettiin. Ja ostais kovittu. No mä, jos tästä tulee, jos noin sylkyt näyttää, mä en tässä oo kuvaa. Mä kiiltäviltähän saatana näyttää. Kun pikku se pyyhkäsee vaan pölyä pois. Mitä? Se on jarrusetula. Tuo liukuholokki. Helvettiin. No, mä oon ihan jumissa. No niin, kohta. Tai mäkin oon kyllä aika jumissa. Mitä se lattialle? Mitäs? Joo, ennäs kertoo noin nälkä meni ohi jo. Ihan vettä vaan. No missähän tosti noin. No.
Yksi päivä mä ihmettelin, kun ei enää löytynyt mistään satanan kursoria. Täältä perkeleen hiirestä oli toi patteriluppu. Se on näppäimistä jokin vaihtaa, mutta kun en mun nyt satu olemaan enempää noita AAA, 3A-kerholaisia. Hyvä, laittaa vielä nuuska huuleen. Sanotaan katsojille, että hyvää yötä.